中冲。
Tässä ylivoima lähtee. Ei saa pelata ylivoimalla, neljälle on parempi. On liikaa kentällä, niin ei tiedä mitä. Kato nyt. Kato. Täällä oli aina sama juttu. Vielä. Sen kamppailussa ollaan oltu hyvin.
Hyvin pelas pakko. Mä lähden pelaan kohti. Hyvä, Alni. Mitään sauma. Missä välissä nyt lähdet tänne sitten? Päästään bussiin. Saatana! Saatana! Mulkku päällä sen. Helvetti. Yeah.
kolmas kerros. Ei voinut. Aika myöhässä nousi käsi, jos se on. Ai vieläkö? Eikö?
Thank you.
ehkä vähän sekaista. Mitä kokeiluissa? Okei, kato on.
kylää mummo. Sai sun matkan, että tota lähetetään. Niin siis ruokakaupalla. Ei oo mitään muuta autokaupalla muuta. Autokaupalla muuta. Autokaupalla muuta. Mikä paitsi? Thank you.
Pro. Oh!
painitte täysin, just näin. Just tuli sinne. Täältä pahti. Tuleeko loppuun asti? Halu oli ainakin. Oli pikkusen ehkä röyskätty puolustus. 10-3. Äsken oli kokonaispeli ja katsotaan. Tämä ei ole kannattaa työtä.